niin nyt sitä meikämän nyt on menossa tuota Tuusniemelle päin. Tuolla päin on Tuusniemi ja Kelekkakaupalle ollaan menossa. Vai mitä? Joo. Upsis, ukot on tässä eilen elikkästi. Pongattiin sitä Metsämänin videosta jostain, että sillä on kelekka myynnissä. Niin. Ja itellä sattui just tämmönen pikkuinen accidentti omaa oman kelekka, niin sitä pitää vähän korjella, enkä tänään sun kondiksi. Niin. Käy vaan kahtomassa se Metsämänin kelkka. Mullahan ei ole asiantuntemusta noista kelekkoista mitään, mutta toinen ukkuhan se jollain tavalla. Joo, tietysti. Näetkö sekin kahtunut sen videon, niin mitä mieltä se sitä kelekosta on? Ihan, se on siisti kyllä. Eli Tuusniemelle on meillä niinku suunta. Miten pitkä matka? 15 kilometriä vielä matka. Joo. Tai me se kyllä keritä hämärin. No, hirmunen pölly ne muuten takana. On tajuut. Täällä on enempi satanut lunta kuin tuolla Pohjois-Karjalassa. No niin. Nyt sitä alla testiajolla tätä Polaris Indyä metsämänin luona. Ollaan tässä Ravat kokkeelle mistä pellokkoseen. Joo. Niin kyllä se meikäläisen ajon nähdä pellas, kun olisi tarkoitus jäällä enempi ajoja. Joo, no kyllä se semmoset. Se on jääkelitkin semmoset, että ei siellä uskalla mennä. Se aina tyrkkiä lunta. Joo. Kyllä ei huonot kelit nyt, että on kukettu. Joo. Antaa tuon lämmitä tuossa vähän aikaa. Sitten sopii Marko käydä ajamassa tuon ensimmäisen keikko. Missä pääsee täällä ajelut? Tuolla tuonne varmaan vai kuin? Sinne lähti nyt ajaa. Pitäisi käydä itsekin vähän kokkelemassa, mutta tota... Tää on kopasin, mitä se tuntuu. Se minun mielestä ihan toimiva, mutta tää mulla on ollut. Käytiin lähtenä ja... Kyllähän ne no... Mikä se on se ketju, kun teillä on ne öljyt ja muut kannattaa sinne vaiheelle ja katsella. Joo. Pakkiahan tässä ei. Joo. No siihen me on tottunut, että ei oo pakko. Joo, ei aja semmosen pohjutta. No sehän varovasti meihin. Siinä on noo leppet, on noo suut. Ai jo. Vuotsolla on se. Niin näkyy. Eihän nuo oo. No? Kyllä, ei vielä. Siis sillä kai tähän tuohon. Niin on. Ja. Kurrattamassa nyt kunnolla. Joo. Onko tämä ilma jäähtelevänä? Oli.
Niin miten pitkä sulla tää on ollut? Se on pari vuotta. Joo. Ja sama jos se joku tuo Primera, niin Primera kyllä vähän. Se on pari vuotta ehkä. Ei kauan. Joo, eiköhän me ota sitä kaavat tehdä. Joo. Käymme vielä sitä itse. Käymme kokkelemassa, mutta tota. En tiedä, ei se. Ei se minusta ihan toimii. Joo, varmaan, että itsekin pitää opetella ajamaan tällä. En minä ole tämmöisellä. Niin. Eli kyllä piruse. Täällä on rauhat pissiin. Joo. Okei, minä pääkään itse ajamassa kanssa. Joo. Joo, kyllä me tästä kaavat tehdä. Joo, eihän se. Ei kun palaudu se uuteen kotiin. Sieltä on tuota, en tiedä mikä on pussi se tämä. Se on siihen sopimaan hanskat. Ja. Ai joo. No, no. Ajoin sitten. Joo. Sylämimä. Joo. Se vaan tosissaan hirvittää tuo tie, että päästäänkö me tuon ajamaan. Mutta. Niin se on tuo luostarin tie on kyllä. Niin. Se on hiljakseen. Toivottavasti ei tuu vastaan ketten. No niin, me pistetään tää kyyttiin. Joo, koska se tuu peitto ja tuo pelityöstä. Joo. No niin, nyt se on Polaris lähdössä kohti Joensuuta. Toivottavasti oli hyvä. No niin. Nyt se on Polle uudessa kodissa. Katsotta, saanko minä tämän vielä käännä. Ran. Ja tuo oli niin kuin tuonsa laittu tuonne ihan. Lämmitellyt jonkun ajan. Joo, no, lähti hyvin käännös. Lähtenä pienillä kierrossa. Käynnissä ilman ryyppyy. Mikä tää on? Hännessä on nyt lähtenyt. Tää on vetonki. Nonni. Eiköhän se ole sen verran lämmin, että opi kokeilla. Joo, kyllähän se ihan eri peli oli kuin Yamaha. Kyllä, Polle toimi hyvin. Eiköhän me Pollen kanssa ihan hyvin toimen tullut.
mutta se ja vähän enempi harjoitella tällä ajamista ja hyvän näköinen kyllä. Joo, nonni. Hätettä se siihen leppäilemme. Harmi, kun en vaan kerkki varmaan nyt ajelemaan tässä monen päivän. Se on mennyt varmaan ensi viikon lopulla. Tai ehkä sitä viikolla pitää tulla kokeilemaan. Sen näkee sitten. Joo. Morjens.